Hyvää päivää ja terveisiä Airavais Oy:stä. Airavais on yhtiö, jossa olemme mukana muun muassa minä ja Tiina Lappalainen. Hei Tiina. Moikka moi! Moi. Kerron kohta meistä lisää, mutta Airavaisista sen verran, että olemme yritys, joka haluaa auttaa muita yrityksiä teknologian avulla sekä parantamaan oman yrityksen kestävää kehitystä, vastuullisuutta ja myös sitä kautta sitten viestimään siitä ja kehittymään jatkuvasti tullakseen jonain päivänä alan parhaimpien joukkoon. Ja Tiina Lappalainen on erittäin tunnettu datan, ICT:n, automaation asiantuntija ja on ihan mahtavaa Tiina, että olet Airavaisissa mukana. Kanssasi on upeaa tehdä yhteistyötä. Voin sanoa, että Tiina on myös johtajana ja yhteistyökumppana, tiimin jäsenenä aivan mahtava ja upea tyyppi. Mä oon Kristiina Andersson ja mut tunnetaan ehkä eniten robotiikan ja tekoälyn ja ehkä kvanttitekniikankin saralta, mutta tässä näin kiinnostaa nimenomaan tämä kestävä kehitys, vastuullisuus, jatkuva parantaminen ja siihen, miten me voitaisiin automatisoida näitä asioita. Me ollaan Airavaisissa kehitetty tämmöistä kestävän kehityksen maturiteettimallia. Meillähän paljon puhutaan nyt kestävän kehityksen raportoinnista, mitä tietysti EU vaatii, ja siinä onkin tietyn kokoiset yritykset ovat tilanteessa, että se on pakollista, ja sitten muille se valuu sieltä isommilta yrityksiltä sitten toimitusketjujen ja sidosryhmien ja ekosysteemien kautta. Eli jollakin tavalla jokaisen yrityksen täytyy olla tässä mukana. Ja meidän maturiteettimallissa me ollaan määritelty 5 eri tasoa, joissa ensimmäinen taso on aloittelija ja sitten toinen on perustaso ja sitten on kehittyvä. Ja me nähdään, että tämä datan automaatio, mistä Tiina tulee kohta puhumaan, niin se pitäisi aloittaa mahdollisimman aikaisin toki, jos yrityksellä on kasvutavoitteita, mutta viimeistään tässä kehittyvä vaiheessa. Sitten meillä on edelläkävijä ja sitten lopulta vaikuttaja, joka sitten pystyy jo sillä omalla toiminnallaan olemaan parhaimpien joukossa, ehkä jopa johtamaan tätä kehitystä. Ja totta kai toivotaan, että mahdollisimman moni ottaisi tämän asian vakavasti. Me voidaan siinä auttaa ja nimenomaan me voidaan auttaa tämän datakäsittelyn kautta, koska tämä on aika valtava data- ja tiedonkeruuala, ja me ollaan tehty tästä haastattelua, ja se mikä me saatiin selville on se, että tätä dataa siihen kestävyysraportointiin tai siitä viestimiseen joutuu keräämään aika monesta paikasta, ja se on aika iso homma. Ja tietysti siinä on sitten riskinä se, että yrityksiin muodostuu tällainen kestävyyden ja vastuullisuuden iso organisaatio, joka vie resursseilta siltä ydintoiminnalta. Niin haluttaisin auttaa siinä, että tämä voitaisiin myös hoitaa mahdollisimman kevyesti ja lean-menetelmällä. Mutta Tiina, kerro sä lisää vähän itsestäsi ja sitten kerro kanssa tästä, että miten voidaan tätä kestävyysdataa, niin miten sitä kerätään ja miten se voidaan automatisoida ja miksi se on tärkeää? Kiitoksia hei Kristiina. Tässä ihan punastuu, olipa kauniisti sanottu. Mutta tosiaan mun nimi on tosiaan Tiina Lappalainen ja toiminut reilu 20 vuotta nyt IT-alalla IT-johtajana, datan, tekoälyn, prosessien johtamisen saralla. Tosi isossa organisaatiossa, mutta tosi pienissä startupeissa myös. Et nähnyt vähän sitä molemmilta puolilta tätä hommaa. Ja kyllähän tämä on tämä datan käyttö, niin jos katsoo tätä markkinaa ja millä tavalla tällä hetkellä tätä kestävyystyötä tai vastuullisuutta, raportointia tehdään, niin kyllähän nyt se tilanne on, että voi luonnehtia, että tällä hetkellä sehän on yksi semmoinen valtava käsityö Excel-jumppa, mitä ihmiset ja yritykset käy läpi. Ja
yksihän tämmöinen tosi valtava este nyt, minkä takia tämä vielä edelleen menee, että kun näitä raportointeja tehdään nyt kerran vuodessa, niin tilannehan tosiaan nykypäivänä on se, että tosi monet ensinnäkin käyttää siihen sellainen puolisen vuotta aikaa ja käydään läpi niitä omia toimintoja ja sitten sieltä käsin kerätään erilaisista järjestelmistä. Ja sitten jossain kohtaa huomataan, että hirvittävän iso osa sitä datasta ei ole edes missään järjestelmässä ja sitten erilaisilla sumeilla, logiikoilla niitä sitten kehitellään omin pienin kätösin sinne Excel-faileihin ja raportoidaan sitten näitä lukuja. Ja tosiasia on se, että niin kauan kun me pysytään tämmöisellä tasolla sen raportoinnin kanssa, niin ensinnäkin se johtaminen on täysin mahdotonta. Eli se on vähän sama kuin jos katsoo sitä, että pitäisi vastuullisuustyötä jotenkin johtaa yrityksissä, niin kyllä jos se näkyvyys on aina puoli vuotta taaksepäin, niin onhan se vähän kuin painelisi tulla moottoritiellä autolla ja ainoa mitä sä näet niin on taustapeili. Niin kyllä se eteenpäin niin kuin ohjaaminen sen kanssa on aika vaikeaa. Mikä on tietysti ongelmallista ihan sen takia, että silloin niin kuin ne hyödyt, mitä siitä vastuullisuudesta voidaan parhaimmillaan saada, eli aidosti kehittää sitä yrityksen toimintaa, niin nehän jää sitten kaikki saamatta. Jotenka siinä kohtaa, kun pikkuhiljaa alkaa se ymmärrys tulemaan, että tässä nyt tosiaan puhutaan tästä 5 maturiteettitasosta, ja kyllä mä olen itse vahvasti sitä mieltä, että siinä vaiheessa, kun ollaan sen ensimmäisen kerran käytännössä tämä harjoitus tehty ja ollaan saatu semmoinen perustava ymmärrys siitä, että mitä kaikkea asioita meidän täytyy nyt tässä meidän ympäristössä, meidän yrityksessä raportoida, niin se on kyllä myös se hyvä hetki alkaa miettimään vähän se, että hei, miten me lähdetään tätä prosessia automatisoimaan. Eli kerätäänkö sieltä aidosti sieltä prosesseista, että generoiko ne meidän prosessit, millä me sitä palvelua tai tuotetta tai sitä meidän yritystä pyöritetään, niin generoiko se tarvittavaa dataa, millä tätä voidaan johtaa. Jos ei, niin silloin täytyy joko niitä prosesseja siinä määrin muuttaa, että se data tulee generoitua ja tarvittaisiin myös siis järjestelmiä, että on joku paikka, mihin sitä dataa generoidaan. Ja sitten lähteä käsittelemään sitä dataa ja ottaa se mieluummin tämmöisenä jatkuvana striiminä, jolloin se päivittyy ihan niin kuin reaaliajassa ja myöskin sitten mahdollistaa ne KPIt ja mittarit sinne johdolle, millä sitä toimintaa voidaan oikeasti ohjata. Ja sitten tätä dataa käyttää siihen raportointiin myös. Ehkä tässä tämmöinen niin kuin hyvin tämmöinen korkeatasoinen ensipurasu aiheeseen. No onpa kiinnostavaa. Ihan kun itsekin tai Airavais vielä kuuluu näihin pienempiin yrityksiin, niin mitenkä sit pieni yritys, joka ei vielä voi lähteä automatisoimaan, niin onko se sitten se, että kirjataan Exceliin näitä asioita, joka antaa pohjan sille automaatiolle, vai mikä on se tapa? No, kyllähän se käytännössä vähän näin on. Toki pienessäkin yrityksessä siellä on valtava määrä kuitenkin erilaisia järjestelmiä. En usko, että kukaan enää kuitenkaan tässäkään vaiheessa enää pienemmätkään yritykset Excelissä esimerkiksi kirjanpitoa, P-etällää, manageraa, jotenka aina on mahdollisuuksia. Ne on kuitenkin usein, kun miettii näitä yleisimpiä kohteita, mihin tätä raportointia tehdään, hiilijalanjäljen mittaamiseen ja tämmöiseen, niin useinhan se data liittyy hyvin paljon myös sinne taloudelliseen dataan. Eli se olisi varmaan se paikka, missä mä lähtisin ensin katsomaan, että tuleeko sitä dataa sinne kerättyä. Jos ei tule, niin lähtee sitä niin kuin systemaattisesti keräämään sinne. Ja totta kai siis markkinoilla on paljon myös aika kevyitäkin ohjelmia, toimittajia, työkaluja, mitä voi tässä työssä apuna käyttää.
niin kauan kuin se pyrkimys on kohti semmoista reaaliaikaista näkymää siitä, että tosiaan lähtee pois siitä ajatuksesta, että riittää se, että mä kerran vuodessa käsin kerään tämän ja teen valtavan työn siihen, koska se työmäärä myös pienessä yrityksessä, niin vaikka sä olisit yksin yrittäjä, niin jos sä lähdet sitä keräämään käsin, niin kyllähän se on valtavan työlästä. Niin kaikki, mitä sä voit sitä helpottaa, miten sä voit sitä automaattisesti siinä muun työn ohessa, ilman että sun täytyy erikseen sitä käydä aina joka kerta jokaisesta transaktiosta, jokaisesta tapahtumasta erikseen käydä naputtamassa, niin mitä enemmän se kerääntyy sinne automaattisesti, niin aina sen parempi. Ja tämä on kuitenkin se työ, mitä mä lähtisin tekemään, koska se myös ohjaa sit sitä prosessin kehitystä siihen suuntaan, että kun yritys lähtee toivon mukaan, kaikkihan me toivotaan kasvua, että kun se yritys lähtee kasvamaan, niin se on leivottu sisään se ajatus jo siitä, että kasvaessa tämä vaan tehostuu, jotta se ei tule jatkuvasti kasvavaksi työtaakaksi siellä kerran vuodessa. Ja mä takaan, että se tulee aina väärää aikaa. Niinhän siinä aina käy. Sulla on hirveä kiire firmassa tehdä muita juttuja ja sitten yhtäkkiä tulee, että ei hitto, taas tämä pitää tehdä tämä työ. Ja koskaan sulle ei ole siihen kalenterissa aikaa. Niin mitä paremmin sä valmistaut siihen etukäteen, sen parempi. Mutta samalla sä myöskin sitten näet ne omat toimet, mitä sä teet sen vastuullisuuden eteen. Et niin kuin muistetaan nyt, me ei kuitenkaan tehdä vastuullisuutta pelkästään vaan sen raportin takia. Mehän tehdään tätä sen takia, että me saadaan sit aitoja hyötyjä siis monella tapaa. Meidän on, mitä vastuullisen toimitaan, niin sen helpompi meidän voittaa uusia markkinoita, avata uusia markkinoita, saada työntekijöitä, pitää työntekijöitä. Niin siellä on kuitenkin tosi isoja ihan liiketaloudellisia syitä, minkä takia tätä työtä tehdään. Tämän takia, niin mitä enemmän sä pystyt myös valvomaan sitä, että kun sä teet pieniä muutoksia, ja sä näet sitä, että hei, nyt mentiin taas piirun verran niin kuin parempaan suuntaan, tällä oli oikeasti vaikutusta sun liiketoimintaan, sitä helpompi sulla on siitä puhua. Sitä helpompi sulla on siitä myöskin saada sitä feedback-loopia siitä, että hei, tämä mitä mä teen nyt, se on tärkeää. Joo, tosi viisaita sanoja. Ja nämä varmaan kaikki koskettaa myös niitä suurempia ja suuria yrityksiä, ihan samat asiat. Siis näinhän se on kaikessa työssä oikeastaan. Eli kun skaalataan yritystä, niin samalla ne ongelmat myös skaalautuu. Et kyllähän sehän voi olla, että jos sulla on vaikka semmoinen keskikokoinen, sanotaan 100-200 työntekijää, niin onhan se huikeaa katsoa, kun lähdetään tämmöistä niin kuin vuosittaista raportointia tekemään. Niin kuin mä sanoin, jolla firmalla se saattaa kestää puoli vuotta. Ja siellä käydään käytännössä koko niin kuin henkilöstö. Tämä kuitenkin liittyy niin moneen osaan siitä yrityksestä, että saattaa olla, että siinä on niin kuin 100 ihmisestä niin puolet jollain tapaa olla mukana tässä työssä. Ja se määrä tunteja, se määrä resursseja, mitä tähän käytetään kerran vuodessa siihen, että kaivetaan lukuja Exceliin, että saadaan yksi raportti mukaan sitten niin kuin tilinpäätöstietojen ja näiden mukana, niin kyllähän se on aika mieletön määrä energiaa käytettynä yhteen pieneen asiaan. Ja sen ei tarvitsisi olla näin. No juuri näin, ja muistan, kun haastateltiin näitä yrityksiä, joukossa oli tosiaan yksi todella iso kansainvälinen yritys, ja heillähän tämä konkretisoitui juuri näin, että he oli puoli vuotta keränneet niitä tietoja ja raapineet sieltä sun täältä niitä sitten siihen yhteenvetoon, ja sitten lopulta olivat aika tyytyväisiä siihen lopputulokseen, mutta ei täysin tyytyväisiä sen takia, että he tiesivät, että siellä ei todellakaan kaikkea ole. Muistatko samalla tavalla tämän? Joo, kyllä ne oli todella valaisevia nämä meidän haastattelut. Ja ne oli kyllä tosi universaalisti, ne samat asiat nousi kerta toisensa jälkeen. Kyllä. Joo, ja sitten tässä toisessa suuressa yrityksessähän oli myös jännää, että me haastateltiin tätä Suomen yhtiötä, ja he sanoivat, että no heillä se on oikeastaan sitä, että kerran kuussa on Teams
palaveri sitten tämän Euroopan pääkonttorin kanssa, jossa sitten heidän vastuuhenkilö sitten toi näitä asioita esille, mutta hän sanoi, että sitten on jo kiire palata siihen bisneksen pariin. Ja tässähän tämä tulee tämä yksi näistä tosi fundamentaalista ongelmista, mikä tällä hetkellä tämän vastuutyön kanssa on, että itse olen aika monessa yhteydessä todennut sen, että nyt me ollaan tämän vastuullisuustyön kanssa vähän samassa tilanteessa kuin 80-luvulla oltiin laadunhallinnan kanssa, että se oli yleensä jonkun ylemmän johdon ihmisen ehkä 3. tai 4. rooli, mitä hän tekee, ja se tarkoituksena ja lopputuloksena oli nimenomaan jonkinnäköisen raportin aikaansaaminen. Ja jos ajattelee, mitä laatutyö on tänä päivänä, leikkaa läpi koko organisaatio. En usko, että on yhtä ainoa organisaatiota, yhtä ainoa yritys tässä maailmassa, joka ei pidä laatua tärkeänä tekijänä, kilpailukyvyn, bisneksen, koko sen yrityksen olemassaolon kannalta. Niin mä näen kyllä, että siis tämä vastuullisuustyö on liikkumassa samaan suuntaan, että mitä enemmän ihmiset ymmärtää sen, että miten paljon hyötyjä, ihan suoria, konkreettisia, liiketoiminnallisia hyötyjä vastuullisuustyöstä saadaan. Että se ei tosiaan, se tarkoitus ei ole se raportin tekeminen, vaan se on yrityksen kasvattaminen. Ja mä itse kyllä näen, että tämä vastuullisuustyö tarjoaa ihan mielettömät avaimet siihen. Ne, jotka liikkuu ensimmäisenä ja on oikeasti kääntää tämän niin kuin vastuullisuustyön strategiseksi tavoitteeksi, lähtee tähän, saavuttaa sen 4. tai 5. maturiteetin tason, niin kyllähän he ovat niin kuin tämmöisessä etulyöntiasemassa sitten myös niin kuin dominoimaan markkinoita. Ja ne, jotka ei tähän kelkkaan lähde, niin kyllä ikävä kyllä siellä monelle tämmöinen Kodak-hetki tulee, että todetaan, että hei, nyt yksinkertaisesti se business ei vaan enää toimi. Just näin. Eli tämä kestävyys kautta vastuullisuustyö, se on siellä strategian ydinympyrässä. Eikö Kyllä. niin, Tiina? Joo, Kyllä, näin. todellakin just näin. Joo, ja siinä me halutaan auttaa Airavaisissa, että päästään niistä alemmista tasoista sinne ylimpään, jossa sitten voi olla innovoimassa kanssa näitä kestävyyden tuotteita ja tuoda sitä kestävyyttä sinne omiin tuotteisiin, mutta myös Scope 3, eli asiakkaille ja sidosryhmille voidaan, tai että se tuote auttaa asiakkaita ja sidosryhmiä sitten myös niissä kestävyystavoitteissa, mitä heillä on. Mutta kerropa Tiina, että miten Airavais voi nyt auttaa tässä datan automaatioasiassa? No kyllähän meillä on Airavaisilla aivan huikea porukka. 4 upeata tyyppiä, joilla kaikilla on todella paljon kokemusta eri liiketoiminta-alueista, erilaista liiketoimintavertikaaleista. Ja kyllähän me voidaan auttaa tosi monella tapaa. Ihan lähtien sieltä, että ensinnäkin auttaa vähän luomaan sitä ymmärrystä siellä, että miksi tätä vastuullisuustyötä tehdään, mitä meidän kannattaa tavoitella tällä näin. Ja kun tämä on selvillä, niin me voidaan tuollakin auttaa sen, varsinkin tämän datan ja sen automaation raportoinnin hallinnan kanssa. Eli meillä on kova kokemus prosessiosaamisesta, järjestelmäosaamista, eli kyllähän se käytännössä menee siihen, että lähdetään käymään niitä raportointikohteita ensiksi. Eli että hei, mistä asioista meidän täytyy raportoida. Ja sitten käydään läpi sitä, että hei, missä kohtaa prosesseja nämä datapisteet, mitä me tarvitaan tähän raportointiin, missä ne syntyy ja kapturoidaanko niitä mihinkään järjestelmään. Jos niitä ei kapturoida, niin sitten katsotaan, että onko tämä järjestelmäongelma vai prosessiongelma ja tehdään ne tarvittavat muutokset sinne. Ja siinä kohtaa sitten, kun se data myös kapturoidaan siellä järjestelmiin, niin sitten seuraava askel siitä on sitten sen näkyväksi tekeminen.
sekä sinne päivittäiseen johtoon, sinne johdon dashboardeille, jolloin se tuo semmoisen päivittäisen jatkuvan näkyvyyden siihen, miten tätä työtä tehdään ja mitä vaikutuksia niillä toimilla on. Se myös auttaa siinä yrityksen niin kuin sen taktisen toiminnan ohjaamisessa, operatiivisen toiminnan ohjaamisessa, että me nähdään niin kuin välittömästi, että hei, me tehdään tämmöinen muutos, niin miten se vaikuttaa näihin meidän mittareihin, mitkä on meille tärkeitä. Ja totta kai sitten, kun se on siellä järjestelmässä valmiina se data, niin silloin sen tuominen raporttiin on huomattavan paljon helpompaa. Siellä ei tarvitse olla mitään tämmöistä arvaustyötä, ei tarvitse mennä Harrison-Stetson metodilla, ei tarvitse leikkiä Exceleiden kanssa, vaan se data generoituu siellä päivittäisessä työssä ja se myös voidaan raportoida siitä, mikä säästää ihan älyttömän määrän aikaa, resursseja, ei tarvitse haastatella, ei tarvitse käydä niitä miljoonaa palaveria läpi, että hei, mitäs nämä hommat onkaan, vaan että se data sieltä se generoituu jatkuvasti automaattisesti. Ja kaiken tämän kanssa me voidaan Airavisella kyllä auttaa. Joo, aivan loistavaa. Mutta nyt kiitän Tiina sinua ja kiitän tietysti itseänikin, että tässä ollaan saatu tämä meidän ensimmäinen podcasti aikaiseksi ja kuulijoille paljon terveisiä. Kiitos, että kuuntelitte ja jos kiinnostaa lisätietoa, niin meihin voi ottaa koska tahansa yhteyttä. Ja meillä on nettisivut airavis.com, käykää sieltä katsomassa. Me ollaan todella mielellään avuksi, sillä kyllähän tämä kestävän kehityksen eteneminen, niin kyllä siinä yrityksillä on ihan valtava rooli ja me halutaan olla siinä mukana auttamassa. Löydätte meidät myös linkkarista, jotenka palataan asiaan ja tehdään maailmasta kestävämpi. Kiitoksia kuuntelemisesta. Kiitoksia. Kiitos.